Mun nimi on Milla Lind ja mä oon nyt 47-vuotias ja mulla on semmoinen sairaus kuin Usherin syndrooma tyyppi 3. Ja siihen Usheriin kuuluu etenevä kuulo- ja näkövamma. Ja mä oon syntyessäni ollut ihan kuuleva ja näkevä ja vasta 6-vuotiaasta eteenpäin mun kuulo alkoi heiketä vähitellen ja näkövammasta ei edes tiedetty mitään ennen kuin 20-vuotiaana. Ennen sisäkorvaistutteita. Mä olin niin kuuroutunut, että mä olin jatkuvasti jonkun muun varassa. Siis mun mies joutui soittamaan kaikki puhelut, mitä piti ihan mihin tahansa oli lääkärin ajan varausta lapselle tai neuvolan tai muuta. Sen jälkeen, kun mä oikeasti aloin kuulla sillä yhdelläkin korvalla, ja sit varsinkin, kun mä olin soittanut sen mun ensimmäisen puhelun, niin sen siis yksi-kaksi se puhuminen puhelimessa alkoi olla tosi helppoa. Se vapautti valtavasti. Mä pystyin itse hoitamaan mun asioita silloin, kun mä itse haluan ne hoitaa, enkä silloin, kun jollain mulla on aikaa. Näistä apuvälineistä ja itse asiassa sovelluksista, niin mun työhöni kuuluu tosi paljon tietokoneella tehtävä työ. Mä luen lakitekstejä ja muuta tällaisia. Ja koska mä en näe lukea niitä, niin ilman tätä kuuloa mä en pystyisi tekemään mun töitä. Koska mä käytän siis näkövammaisten ruudunlukeohjelmia sekä tietokoneessa että puhelimessa. Ja mun puhelimet on ollut, no aina siitä lähtien varmasti, kun mä älypuhelimen ostanut, niin Applen puhelinta. Juuri siksi, että sen siinä on ollut aina alusta lähtien käytössä voice over ja Siri. Ja kun näkevä ihminen ottaa kännykän ja sitten se niinku valitsee sieltä, kenelle soittaa, niin mä sanon vaan, että hei Siri, ja sitten soita Kyrylle, niin sitten se soittaa mun pojalle. Jos mä oon jossain ihan tuntemattomassa paikassa ja mun pitää päästä johonkin osoitteeseen, mä kävelen siellä, jossa mä tiedän, että se on tässä lähellä, niin mä sanon Sirille, että etsi reittiohje, ja sitten mä sanon sille sen osoitteen, mihin mä oon menossa. Ja nykyään, kun toi kännykkä striimaa kaikki tonne mun korviin, niin kukaan muu ei kuule mitään, kun mä siinä saan niitä ohjeita ja käskytän puhelinta tai puhun puhelimessa jonkun kanssa. Ja sitten esimerkiksi ihan kun mä istun junassa tai ratikassa, niin mähän kuuntelen yleensä äänikirjaa siellä. Että mulla on aina kirja kesken. Ja se on ihanaa, koska kukaan muu ei kuule siitä mitään. Ja sitten kun mä pystyn itse säätämään sitä, että kuinka paljon tulee sen striimin kautta ääntä ja kuinka paljon tulee niitä ympäristöääniä, niin mä oon laittanut niin kuin silleen ympäristöäänet on tosi vaimeesti, että mä kyllä kuulen, jos siellä jotakin tapahtuu tai jotain niin kuin huudetaan tai jotain, mihin pitää kiinnittää huomiota, mutta silti se striimin ääni, se äänikirja tai musiikki on vahvempi. Ja tämmösiä sitten tuossa kännykässä on näkövammaisille tosi paljon hyviä sovelluksia, niin kuin tämä Seeing AI, joka mä käytän sitä muun muassa siihen, että no, jos on vaikka jossain paikassa ja sitten ihmiset ihastelevat, että on ihana maisema tuolla ja sitten mä katselen sinne ja kauhean näkyy pelkkää valkoista pölyä, kun on kirkasta, niin mä näytän sitä kännykkää sille ja valitsen sieltä maisemaa ja sitten se sanoo mulle, että maisema ja sitten se kuvailee, mitä se näkee. Se kertoo mulle sieltä, että onko siinä esimerkiksi vuori vai rautatieasema tai jotain, mitä semmoista, mitä mä en näe. Ja kaiken se kertoo mulle suoraan striimaamalla mun korviin. Että mä en ilman mun kännykkää tulisi enää toimeen kaupassa, kun mä käyn yksin kaupassa, niin eihän mä näe herranjestas hintoja, en mä näe, että onko tämä tuote gluteeniton. Mä voin laittaa sen siin ain puhumaan sen, että näytän sille sitä pakettia ja sitten se rupeaa lukemaan sitä tekstiä mulle ääneen ja kaikki tulee suoraan korvaan. Että totta kai siinä menee vähän aikaa, mutta kun näitä joka päivä joutuu käyttämään, niin niihin tottuu ja sitten se on niinku mun mielestä kuitenkin jotenkin helpompaa ottaa se oma kännykkä kuin joku aina odottaa, että jollain näkevällä ihmisellä on aikaa lähteä mun kanssa kauppaan. Mä menen suoraan töistä kauppaan, niin sitten sen puhelimeni kanssa siellä pyörin ja se kertoo mulle hinnat ja kaikki, mitä siitä tuotteesta niin kuin näkevät saa vilkaisemalla. Niin se on ihan, en mä osaa sen kuvitella elämää ilman.